Terve! Tällä kertaa mä haluaisin esitellä teille jälleen yhden Risto Isomäen ekotrillerin. Tämä on hänen uusin viime vuonna 2016 ilmestynyt kirjansa nimeltä Haudattu uhka. Ja tää lukeutuu tähän Risto Isomäen pitkään ekotrillerien sarjaan, jossa aina käsitellään jonkinlaista luonnonkatastrofia, ekokatastrofia tai muuta uhkaa, joka sitten vaarantaa koko ihmiskunnan tai ainakin suurin osan ihmiskunnasta tulevaisuuden. Tämän Haudattu uhkakirjan teemana on ydinvoima ja terrorismi. Ja tässä on erittäin jännittävä juoni heti alusta lähtien, koska ihan alussa niin Linnan juhliin sinä vuonna, kun Suomi täyttää jo 110 vuotta, niin Linnan juhliin isketään tällaisella terrori-iskulla. Ja siellä sitten kuolee aluksi mystisesti, pyörtyilee porukkaa suorassa lähetyksessä ja ihmetellään, että mistä tätä johtuu, että sadat ihmiset on saanut jonkinlaisen erittäin voimakkaan sairaskohtauksen ja osa on jo kuollut. Ja tieto leviää sitten ympäri maailmaa, koska sehän niin kuin kaikki tietää, niin Linnanjuhlat on aina suora lähetys ja sitä katsoo pelkästään Suomessa varmaan 2 miljoonaa ihmistä, mutta tällä kertaa siitä tuleekin sitten koko maailmanlaajuinen suuri uutinen. Pikkuhiljaa niitä ihmisiä kuolee yhä enemmän ja enemmän ja kuplia nousee niiden kehoista ja selviää sitten vähitellen, että se on ydinjätteen aiheuttama tämmöisen erittäin säteilevän ydinjätteen aiheuttama reaktio. Ja sitten selviää tosiaan, että ISIS-terroristit on tämän iskun takana. Ja he sitten paljastaa myös, ISIS-terroristit sitten tulee julkisuuteen jonkun videonauhan kautta tai jonkun viestin kautta. Ja heillä on sitten oma manifestinsa ja vaatimuksensa Euroopan maille. He yrittää sitten kiristää. Tässä on tämmöinen juoni. Tämä lähtee tätä kirja tällä tavalla käyntiin. Sitten tässä on pääroolissa tämmönen Aishawaria Sadik-niminen musliminainen, joka on siis rikosetsivä poliisi Suomen poliisissa. Ja hän lähtee selvittämään, tai hän on yksi niistä sadoista tai tuhansista jopa, jotka lähtee selvittämään tätä terroristi-iskua ja ketkä sen takana on ja miten ne saatais kiikkiin. Ja sitten sadat poliisit ympäri Suomea, sadat vapaaehtoiset myös, niin tutkia, etsii johtolankoja, miten nämä sitten saataisiin kiikkiin. Ja tässä otetaan sitten rivien välissä sekä suoraan ja juonen kautta niin kantaa yhteiskuntalliseen tilanteeseen. Tässä Aishawaria Sadikia, joka on musliminainen poliisi, niin häntä ärsyttää erittäin suuresti tämä, miten ISIS-terroristit käyttää hänen uskontoaan hyväkseen tällaisen terrorismin lietsonnassa ja ikään kuin tämmöisen fasismin levittämisessä. Ja sitten samanaikaisesti tässä kirjassa kuitenkin vastustetaan myös tätä paikallista kotikutosta tällaista rasismia ja fasismia, jossa sitten tämmöiset erilaiset rasistiset jengit on kaduilla kylväneet sitten väkivaltaa ja väkivallan uhkaa ja rasismia. Risto Isomäki ottaa sitten tässä kirjassa ikään kuin rivien välissä vähän kantaa siihen, että se tulee ilmi näiden monien henkilöiden ajatusten kautta, kun tässä on sellainen kertojan ääni, joka siis näkee näiden henkilöiden ajatuksiin ja välillä sitten kerrotaan näiden henkilöiden ajatuksista enimmäkseen ehkä tämän Aishawaria Sadikin ajatuksesta. Hän on niin kuin päähenkilö tässä kirjassa. Joskin siihen oheen tulee hänen parivalikokseen sitten tällainen valkoinen suomalainen mies, tämmöinen white savior, tulee sitten siihen hänen parivalikoksen tämmöisenä James Bondina. Ja hän on tämmöinen CIO, entinen agentti, joka on nyt sitten vähän kyllästynyt ja vetäytynyt sivummalle ja Etelä-Suomeen muuttanut jonkin syrjäiselle seudulle viettämään hiljaiseloa. He sitten, kun selviää pikkuhiljaa,
ketkä tämän terroristiskun takana on olleet ja johtolankoja alkaa selvitä ja satelliittikuvista nähdään kaikenlaista, niin sitten jossain vaiheessa sitten tämä Lauri Nurmi, tämmöinen sankarillinen James Bond, niin hän niin kuin alkaa uskomaan, että yhdellä saarella Porin lähistöllä olisi sitten tällainen terroristien linnake. Hän ei saa kuitenkaan muita uskomaan sitä, mutta Aishavari lähtee hänen kanssaan selvittämään asiaa paikan päälle ja siitä sitten lähtee jännittävä toimintatrillerisarja käyntiin ja mä en nyt paljasta siitä sen enempää, mutta tässä kirjassa, niin kuin muissakin Risto Isomäen kirjoissa, niin tieteelliset faktat pitää paikkansa. Et se on niin kuin näissä hänen kirjoissaan hyvä puoli, että samalla oppii tieteellistä tietoa. Tällä kertaa sitten ydinvoimasta ja sen säteilevyydestä ja sen ongelmista. Ja sitten tässä maalataan, en nyt sano, olisiko mielenkiintoinen oikea sana, mutta ainakin jännittävä tulevaisuuden skenaario. Siis totta kai kaikki tämmöiset maailmanloppuun uhkakuvat on jotenkin jännittäviä lukea ja maailmanlopun ennustukset, mutta tässä se luodaan uskottavalla tavalla, että on uskottava, että on teoriassa mahdollista, mitä tässä kirjassa tapahtuu. Käytännössä hyvin epätodennäköistä, mutta teoriassa mahdollista. Tämän kirjan tyylilaje on siis dekkari. No, tässä on niin poliiseja, jotka selvittää rikosta, suurta rikosta, maailmanlaajuisesti yhtä suurinta rikosta, terroristi-iskuja, jota on koskaan tapahtunut. Ja sitten tässä kuvataan tätä takakannesta taas toimintatrilleri. Joo, pitää kyllä paikkansa ja monet aiemmat Risto Isomäen kirjat niitä on voinut kuvata myös ekotrillereiksi. Tässä taas se eko-asia ei välttämättä niin paljon nouse pinnalle. Tässä on tää ydinjäte ja ydinvoimalat ja niistä aiheutuva suuri säteilyuhka, joka uhkaa koko Euroopan väestön elämää. Ehkä se ei välttämättä ole sitten sellainen niin luonnonläheinen aihe, tai siis se on enemmänkin tämmöinen teknologinen aihe sitten, että voisi tämä ei välttämättä ole enää ekotrilleri samalla tavalla kuin vaikka Kurgaanin varjot tai Sarasvatin hiekkaa. Ja tässä kirjassa oli henkilöhahmot parantuneet jälleen, eli Risto Isomäki on kirja kirjalta parantanut henkilöhahmojensa syvyyttä ja sitä uskottavuutta. Ja hän oli taas ottanut yhden askeleen eteenpäin, ehkä siitä Kurgaanin varjoista, niin yhden askeleen eteenpäin. Tai en mä tiedä, ehkä tässä oli suurin piirtein samalla tasolla se, mutta huomattava edistys ainakin siihen 10 vuoden takaiseen Sarasvatin hiekkaa kirjaan, että hänen vahvuus on aina ollut tämä tieteellisyys ja nämä faktat, maantieteelliset, fysikaaliset, kemialliset ja kulttuurilliset ja historialliset faktat, niin ne jotenkin niiden aineisten avulla hän onnistuu luomaan erittäin mielenkiintoisia keitoksia näissä kirjoissaan. Ja tälläkin kertaa hän onnistuu sillä puolella erittäin vakuuttavasti, niin kuin 5 tähden arvoisesti. Mutta sitten näissä hänen kirjoissaan henkilöhahmojen kietoutuminen sen tieteellisen jännitysnäytelmän ympärillä, niin se ei ole aina ollut niin uskottava, mutta tällä kertaa sekin oli ehkä semmoinen 3,5 tähden arvoinen. Mutta tämä on silti yksi mun suomalaisia lempikirjailijoita, koska mä tykkään hänen niinku näkemyksistään ja vähän pitää olla ikään kuin, en mä tiedä mikä siinä sitten on, mutta hänellä on jotenkin, mä ymmärrän maailmaa samalla tavalla kuin hän ja mä katselen maailmaa samalla tavalla kuin hän, niin siksi mä tykkään hänen kirjoistaan. En välttämättä siksi, että ne olis
kirjallisesti kaikkein nerokkaimpia niinku tota tuotantoja, mutta mä tykkään niistä. Hän oli silti yksi mun lempikirjailijoista. Ja tota, ei voi muuta kuin suositella tätäkin kirjaa, tätäkin Risto Isomäen kirjaa kaikille luettavaksi. Loppuratkaisu tässä kirjassa on erittäin jännittävä ja siinä on aikamoinen toimintathrillerikohtaus sitten ja sitä ei kyllä kannata jättää lukematta. Jos ei ole vielä lukenut yhtään Risto Isomäen kirjaa, niin tämä voi olla ihan hyvä startti sille. Juu, kiitti.